Tässä on myöskin niin vähän tapoja, miten tehdään, mutta ajatus on se, että me käytetään fööniä apuna puhaltamaan luonnollisesti jotakin sieltä pois. Ja se, mikä AirTouchissa on selkeää, on se, että siitä tulee aina aika softi, aika pehmeä. Sitä ei aina näe, että mistä se vaaleus alkaa. AirTouch on fantastisen hyvä silloin, kun asiakas sanoo teille esimerkiksi, että mä haluan raidat samaan kohtaan. Sehän on ihan todella hankalaa. Mä vihaan sitä itse, koska se on niin ärsyttävää. Mutta AirTouch auttaa siinä, koska kun te otatte hiuksen ja puhallatte ilmaa, niin se on jännä, että terveet hiukset lähtee pois ja teille jää vaan ne raidotetut näppien väliin, jonka jälkeen on helppo värjätä se tyvi siitä pois. Tämä oli jotenkin sellainen, mitä mä huomasin, ja mä olin ihan niin kuin, että miksi ei kukaan ole koskaan kertonut tätä, koska se helpotti asiaa paljon. Okei, nyt mä teen tähän muutamia AirTouch-juttuja. Mä jaan tämän hiuksen niin, että joo, tulkaa lähemmäs, jos tuntuu siltä, että olette kauhean kaukana, koska on kiinni näin. Jätetään alaosa tässä vaiheessa nyt itsekseen tekemättä. Tjena. Tämä asettelu tavallaan myöskin, että kuinka mä laitan nuo raidat, on valtavan hyvä. Mä tuun nimittäin työskentelemään tällaisilla viuhkamaisilla osioilla. Mä lähden liikkeelle aina melkein samasta kohtaa, mutta mä otan viuhkamaiset osiot, koska silloin ne levittyy eniten tonne hiukseen. Normaalistihan me hyvin usein tykätään tehdä aika järjestelmällisesti raitoja, ja niin pitääkin tehdä, ja niistä tulee tietynlainen lopputulos. Silloin kun meillä on taas vähän aikaa ja pitäisi saada paljon vaaleutta helposti, niin mä sanoisin, että tällainen jaottelu on aika hyvä. Te teette siihen AirTouchia tai ette, mutta jaottelu toimii monella eri tavalla tehtynä. Eli napataan mulle tuolta hiusrajasta ensimmäinen osio. Näin. Mä teen nyt vähän paksummilla. Saattaa olla, että mä normaalisti ottaisin hitusen verran pienemmät, ohuemmat osiot, mutta mennään tällä ja toivotaan, että tämä homma toimii myöskin näin. Nämä aina tällaiset, kun vähän säätää ihmisten edessä, niin sitten jännittää itseäkin, niin meneekö se nyt niin kuin se on mennyt aina ennen. Mä otan föönin ja mulla on tämä osio täällä näpeissä. Ja nythän usein meillä on vähän eri mittaisia hiuksia tuolla. Siellä on niitä, jotka ovat jo kasvaneet monta vuotta, on niitä lyhyempiä, jotka on kasvuvaiheessa. Ja nyt meidän ajatus on se, että me puhalletaan osa lyhyemmistä pois täältä. Mulla on osio ja heti kun mä vien tuon föönin tonne ja alan ikään kuin puhaltaa, niin me nähdään, että täältä alkaa valua ikään kuin lyhyempää hiusta. Te päätätte ikään kuin sen, että milloin on riittävästi. Joskus mä teen vähän, joskus enemmän ja tehdään nyt tällä kertaa näin. Huomaan, että tuolta tulee tää mun hiusmassa, eli mä erottelen nämä nyt tonne alle. Ne saavat jäädä tohon noin. Noi kaverit kuuluu tälle puolelle vielä. Ja niin kuin me nähdään, että tästä mitä meille nyt jää käteen tästä osiosta, niin tää on miltei vähän sellainen raidotetun oloinen. Siellä on välissä ikään kuin tyhjää, mutta tää on tosi luonnollinen. Eli nyt mä pikkusen kiristän näitä osioita niin, että mä saan ne erikseen näppärästi. Okei. Sitten mä tykkään käyttää tällaisissa tapauksissa usein lastaa apuna, koska tää auttaa meitä siihen, että me saadaan toi väri kunnolla raidotustilanteessa läpi. Mä otan mun folion ja mä taitan nyt kevyesti tämän pään tänne niin, että se pysyy paikoillaan ja viedään lasta tonne suoraan tyveen. Mä pidän koko ajan mun osion kiinni tossa ja lastaan tuolla tyvessä ja nyt lähdetään viemään toi väri. Nyt tässä te voitte tehdä joko baljaasia taikka vähän enemmän. Tää on vähän sellainen kuin makukysymys. Mutta mä menen aika lähelle tonne tyveen.
Noin, nyt mä käyn kunnolla läpi ton niin, että mä tiedän, että sitä massaa siellä on varmasti joka puolella. Ja usein, kun meillä on riittävän pitkä toi folio, niin me voidaan nätisti ikään kuin saada toi hius suoraksi sen folion päälle. Ja siitä tulee niinku siistimän oloinen. Joskus kun folio on liian lyhyt, niin meidän pitää sitä latvaa pyörittää, että siitä tulee sellainen spagettikasa. Ja se välillä saattaa vaikeuttaa sen värin toimintaa. Okei, nyt on siellä toi. Tehdään näin, että laitetaan kertaalleen kahtia toi folio. Mä tykkään usein käyttää kampaa ikään kuin apuna. Tässä mä vähän taputtelen tätä sileämmäksi tätä foliota. Sen jälkeen mä teen tuonne tyveen vielä tällaisen kaksoistaitoksen niin, että se pysyy paremmin paikallaan. Ja sen jälkeen kamman avulla vielä taitan noin sivut kiinni. Eli me saadaan siitä mahdollisimman siistin näköinen tuosta mun foliosta. Sitten napataan seuraava osio. Ja koska me tehdään vähän isommilla osioilla ja näin, niin mä koko ajan otan säteitä, mä käännän koko ajan mun osiota jonkin verran. Tässä jos te haluatte, niin voi tehdä vaikka niin, että kun tää osio on toisesta reunasta paksu, toisesta ohut, niin me voidaan vähän vaikka napata sieltä paksummasta kulmasta hiuksia ja jättää ne tonne alas ja kammataan se auki. Otetaan fööni. Viedään toi ihan tonne tyveen. Ja nähdään, että sieltähän sitä lyhyempää hiusta alkaa poistua. Ja napataan taas lyhyemmät erikseen tonne alas. Ja tossa meillä on ne, mitkä me halutaan meille vaalentaa. Nyt sitten vaihtoehtoja teillä on niin, että te voitte käyttää lastaa, te voitte olla käyttämättä. Ja mä näytän nyt tässä niin, että mitä mä teen sen ilman lastaa. Tärkeintä on aina, että saadaan tuo hius vaan pois tuolta nätisti sieltä. Joo. Nyt kun mulla on se taitos tuolla reunassa, mistä mä puhuin, niin mä saan tän hyvin tonne helposti laitettua tyveen. Noin, mä vähän kiristän sitä sinne. Eli tärkeintä aina kun te teette ilman lastaa esimerkiksi, niin pitäkää kunnolla siitä hiuksesta kiinni niin, että se pysyy paikoillaan. Ja nyt kun mä lähden viemään ton mun värin tonne, niin homma menee hyvin. Käydään läpi toi melkein tyveen. Ja heti kun värimassa on siellä riittävästi, niin me voidaan päästää foliosta irti. Näin. Taitetaan keskeltä kahtia. Painetaan kammalla tuo reuna niin, että me saadaan se nätisti sileästi. Me voidaan vähän vielä silottaa sitä. Me voidaan kevyesti taittaa tuo latva uudestaan. Ja sitten taitetaan tuolta reunoja pitkin kiinni. Noin. Ja sitten napataan vielä yksi ja jälleen. Det där var alltså den här sålfjädern. Så därifrån så. Det är en snabb teknik och form. Det liksom bländar fint in. Om man ibland, det beror på vad man har för mål med det. Men ibland så lägger man folielapparna rakt parallellt där. Så. Men det här som bländar in så att vi annorlunda sätt. Det är därför vi lär oss olika tekniker. Se usein myöskin, kun on pienempi kärry esimerkiksi, niin on hyvä, että kaikki meidän välineet on oikealla kohtaa, että me päästään niin kuin helpommin työskentelemään, kun ei hirveästi ole tilaa pitää niitä tuossa kärryssä. Niin
Näin painoin ton folion tuonne tyveen. Mä en saa sitä ihan tyveen asti, koska mun osio on niin paksu, mutta se ei haittaa mitään. Ja pidetään koko ajan siitä kiinni. Oletteko te käyttäneet paljon raidotuslastaa? Aika vähän. Hur många brukar regelbundet, inte alltid men ändå regelbundet använder en spade? Lasta, svarta. Mulla on niitä mukana vähän erilaisia, että me voidaan, kyllä sitten jos niitä kauheasti kokeilua, niin sitten tehdään vähän niiden kanssa, että pääsette fiilistämään. Niin. Ajatus tosiaan iltapäivällä on se, että jokainen pääsisi tekemään vaikka yhden osion, vähän fiilistelemään. Ja sitten jos aikaa riittää, niin me voidaan tehdä myöskin vielä lisää tuonne taakse, että päästään testailemaan. Paljon kello on nyt? Okei. Vieläks mulla on aikaa tehdä ihan yksi nopea? Sitten lopetetaan. Många av er har provat med den här AirTouch. Tämä on aika hauska siinä mielessä, että mä en aikanaan oikein mietin, että miksi mä tekisin niin. Mutta se mikä AirTouchissa tekee ikään kuin sellaisen niin kuin mainion on se, että sillä saadaan niin luonnollisia vaaleita. Ne alkaa tosi läheltä tuolta tyveä, mutta siellä ei näy sellaista, koska välillä käy niin kuin tekee raitoja, että me tehdään niitä niin selkeästi, että siellä näkyy joku tietty tapa, miten ne on tehty. Mutta AirTouch jättää niin pehmeän jäljen, että me ei oikein tiedä, että mistä ne tulee. Me vaan nähdään, että siellä on vaaleita kauttaaltaan koko ajan. Alltså det blir ett smidigare, lite smidigare slutresultat. För att när man lägger in allt för in i en folie, vilket också är okej när man vill göra den. Men då kan man i vissa fall så kan man se en ran liksom. Har ni någon gång varit med om när ni har lagt jättemycket folie i tunna slingor och så nästan så ser man att det är som 2 millimeter från roten. När man har gjort så mycket slinglappar. Näin. Jag vet inte om ni förstår vad jag försöker säga. Homma siinä melkein ajallaan. Eli nyt siinä on 2 erilaista juttua ja katsotaan, että miten me sitten miltä ne näyttävät valmiina. Aina kun